No mutta hei, ja tervetuloa uuden videon pariin. Te olette tykännyt näistä ääninäyttelyvideoista paljon, joten vaikka en sitä alkuun suunnitellut, niin tästä on kehkeytynyt kunnon videosarja mun kanavalla. Ja tämän videosarjan aikana on eräs nimi kokonaan jäänyt varjoon, ja sehän on tietysti Jukka Rasila. No varmaan jokainen, joka on katsonut mun videoita ahkerasti, tietää, ettei Shrek-leffojen aasi tule olemaan tällä listalla, vaikka kyseessä on yhtiä Rasilan tunnetuimpia vetoja, niin mulle Eddie Murphyn veto on 100 kertaa parempi. No, Jugi on hyvä kuitenkin joidenkin hahmojen äänenä, ja tänään otetaan siitä selvää. Aloitetaan tarkastelemalla kokonaiskuvaa. Mistä Jukka Rasila on mulle tuttu? No, lukuisten ääninäyttelytöiden ohella Rasila on myös Putoussarjan 1-5 kausilla, ja parhaiten hänen luomista hahmoistaan jäi mieleen Tunnustan ja ennustan, ja Pahempaa on luvassa -tyyppi, ja Tilulilulii, nyt se on auki ja nyt se on kii -tyyppi. Anyway, Putouksen sketsihahmoille pitää joskus omistaa ihan oma videonsa. Rasila on nähty siellä sun täällä eri komediasarjoissa ja TV-ohjelmissa, mutta varmasti eniten hän on tullut tunnetuksi ääninäyttelijänä, ja yksi syy siihen on varmasti se, että onhan hän Akuankan suomenkielinen ääni. No, katsotaan tarkemmin tämän listan kautta, mitä Rasila mulle merkitsee, ja mä voin sanoa, että tämä on kenties oudoin lista, mitä mä oon ikinä tehnyt, sillä nämä mun valinnat ja järjestys saattaa olla teille tosi hämmentävä, mutta mitä mä voin sanoa, makonsa kullakin, joten eiköhän aloiteta. Siellä 10, Taukki. Rasilan ja Petteri Summasen hirvikaksikko Taukki ja Choukki ei valitettavasti uupumaan mun duolistalta, mutta koska näitä videoita halutaan lisää, niin pääsin heidän hauskan tiimityönsä mainitsemaan tässä. Varmaan eniten mulle tulee näistä mieleen se kohtaus, kun ne matkaa mammottien selässä ja pelaa mitä näen arvausleikkiä, jossa vastaus on aina puu. Muistan myös hyvin, kun Karhuvelini Kora-leffan traileria näytettiin mun jollain VHS- tai oliko DVD-leffojen alussa, kun kaksikko naureskeli Kenain kustannuksella hänen sanoessa olevansa ihminen. Taukki ja Amona on ihan jees tasoa, ja alkuperäisen verrattuna tilanne on aika lailla tasan. Vaikka Rasila kilpaileekin kovan koomikon Rick Moraniksen kanssa, mut kumpikin tekee kelpo työtä, joten mulle on periaatteessa ihan sama, katonko tän leffan suomeksi vai enkuksi. Sija 9, Puuttuva rengas. Möröt vastaan muukalaiset -leffa on täynnä kovia sekä tuttuja suomalaisia nimiä Jorma Uotisesta, Pasi Ruohoseen ja Antti Pääkköseen. No, maineikkaisiin nimiin lukeutuu tässä myös Rasilan Puuttuva rengas -hahmo. Ja jälleen kun asetamme kilpailutaulukon, niin Suomi Dubin ja alkuperäisen ääninäyttelijän kanssa tilanne on aika lailla tasa. No, Will Arnett on ihanan karhealla äänellään alkuperäinen Puuttuva rengas, mutta myös Rasila osaa muuttaa äänensä kivan karkeaksi, semmoiseksi karskiksi, luoden hyvän suomi-version hahmosta. Sija 8, XR. Kuinka monelle Buzz Lightyear avaruusrangeri -seikkailu alkaa on tuttu leffa? No, minulle se ainakin on, ja siinä on myös yllättävän hyvä suomiduppi. No, äänessä kuullaan muun muassa Santeri Kinnusen Buzz, mutta myös kovia nimiä Taisto Oksasesta, Joonas Saartamoon ja Jarmo Koski. Rasila on XR-nimisen robotin ääni, joka on oikein veikeä tapaus leffassa. Ja koska alkuperäinen ääninäyttelijä ei sano mulle mitään, enkä muista, että olisin leffaa alkuperäisellä ikinä nähnytkään, niin annetaan voitto tästä Rasilalle. Sija 7, Piisami Rotta. Eiköhän sukellata nostalgian syvimpiin onkaloihin, kun otetaan käsittelyyn Muumi PC-peleistä se kaikkein paras ja tunnetuin, eli Muumit ja Taikurin hattu. En usko, että olen sitä ikinä maininnut, mutta rakastin tätä peliä lapsena, ja monet suomiduppilainet ovat jääneet siitä vahvasti mieleen, kuten esim. Valitse onnennumero ja pidä peukkuja. Ai että, Piisami Rotta saa kenties hyvin vähän ruutuaikaa, mutta Rasila todisti jo tuolloin, että hän pystyy tehdä pienestäkin roolista legendaarisen, ja
Sanoisin, että Rasila on parempi vaihtoehto pikkurooleihin isojen roolien sijasta, kuten juurikin Aasi tai joku Hotel Transylvianin Dracula. Sija 6, Aku Ankka. Tämä voisi olla myös ykkössijalla pelkästään sen takia, että tämä on tyyli Rasilan se tunnetuin rooli, mutta koska tässä on nyt pieni kilpailu alkuperäiseen ääneen, niin siinä valitettavasti joudun sanomaan, ettei Jukin veto alkuperäistä voita. Mutta Jukin kunniaksi on kuitenkin sanottava se, etten tiedä olisiko kukaan pystynyt parempaan suomi-ääneen Akun kohdalla. Joten jo siitä on annettava Rasilalle pienet pisteet. No, mutta ollaanhan me suomalaiset tubentietäjät kuitenkin todistaneet Silliksenkin upeita videoita, joten kenties on niitä muitakin haastamaan Rasilaa tässä skabassa. Sija 5. Myyrä. Disneyn Atlantis-leffassa on yllättävän hyvä suomiduppi, ja vastikään sen katsottuani voisin jopa sanoa, että kyseessä olisi jopa alkuperäistä parempi. No ainakin Myyrän kohdalla Rasila peittoo alkuperäisen helposti, sillä jälleen on nimi, josta en pysty mitään sanomaan. Eikä alkuperäisellä Myyrä oikein ollut mielestäni kovin muistettava, saatika hauska, kun taas Rasila tekee hänestä ehdottomasti yhden hauskimmista hahmoista. Tommi Raitolehdon ääninäyttelemän Vinin, eli pommiekspertin ohella. Sija 4, Missu. Ei helvetti. Mä repään tälle sijalle, siis koko itses puppe. Jos jonkun hahmon alkuperäisen version Juki voittaa 100-0, niin se on Karvisen Misu. Ne pitää hauskaa ja sä humehdut täällä. Me ollaan kissoi, me juodaan maitoa, eiköhän mennä. Joo, jos ääninäyttelystä annettais palkintoja, niin Juki Misu olisi ansainnut kiistatta Oscarin. Voi pojat, mitä mä oikeesti teen elämälläni. Jukka Rasilan top 10 äänirooli suoritusta ja Misu sijalle 4. Yes. Mitä tässä kohtaa enää voi sanoa? Karvisen suomiduppi, se on pelkkää kultaa. Jokainen siinä mukana ollut ansaitsis Oscarin. Hei. Mut hei, mennään eteenpäin. Sija 3, Stitch. Joo, myönnän sanoneen, että pidän alkuperäisestä Stitch-äänestä enemmän, mutta tää onkin vähän sama juttu kuin Aku Ankan kohdalla, että Jukil on selkeästi talentti tehdä suomiversiot näistä erikoisista äänistä. No Stitch on lutuna, enkä mä ois ikinä kuvitellut sanomani näin julkisesti tubessa, mutta Jukin Stitch-ääni on onnistuneen lutuinen, siis oikeesti. Kun mä näitä lapsena kattelin, niin Jukin sanomiset sai mut lähes herkistymään. Varsinkin leffan jatko-osassa, jossa Stitch sanoo Lilolle, seis, liian vaarallista, kuolemaisillaan. Ai että. No, nyt te saitte tietää syyn, miksi tää on siellä 3. Mä melkein rupean jo nyt itkemään, niin pelkkä ajatuskin tästä kohtauksesta. Sija 2. Jone. Karvakamut leffasta tuttu metsästä ja pahis, joka luulee eläinten valloittavan maan ja orjuuttavan koko ihmiskunnan. No kuten jo sanoin, puuttuvan renkaan kohdalla, niin Juki osaa muuttaa äänensä hienosti myös karskien hahmojen rooliin. Jälleen Juki voittaa helposti alkuperäisen ääninäyttelijän, joka ei sano mulle yhtään mitään. Joku päivä omistan aliarvostetuille pahiksille oman videonsa, ja Jone, joka vittu rokkaa ansaitsee paikkansa siltä listalta. Perkele. No koska tällä kertaa en nyt jaksa mitään kunniamaininta kohtaa erikseen tehdä, sillä mielestäni tässä listassa tulee ne parhaimmat mainittua, niin tässä kuitenkin näette mun puheeni aikana muutamia, joita myös harkitsin itse listaan, mutta ajattelin, ettei ne nyt niin hyviä ole, että ansaitsisivat päästä listaan. Anyway, mennään vikaan sijaan, jota varmasti kukaan osaa aavistaa. Sija 1. Lykky. Ylläri pylläri, viidakkokirja kakkosen, hölmöäkin hölmömpi korppikotka, vittuilee minkä kerkiä, Sere Kaanille kertoen paskoja vitsejä ja melkein pääsee hengestä. Juki todistaa tämän hahmon kohdalla, että hän on yksi legendoista. Ja juuri tällaisten pöljien hahmojen kohdalla Juki loistaa ja tekee suomidupille kunniaa. Tämä hahmo olisi siis selviö,
että tää tulisi olemaan mun lemppari Jukin kaikista roolitöistä. Ja jonkun Viidakkokirja kakkosen 100 kertaa nähneenä sen suomiduppi on 100 kertaa parempi kuin alkuperäinen versio. Ja mä tiedän, mä toistan tätä ihan helvetin monta kertaa, mutta se on niin helvetin hyvä se suomiduppi. Se on vähän kuin Karvisenkin suomidupin kohdalla, että sen onnistuu tekemään paskasta leffasta hauskaa. Pelkällä suomidupilla. Hemmetin bangerin leffan. Ai et. Semmonen video tällä kertaa. Mitkä ovat teidän lempparisuorituksia Jukilta ja tuliko kenellekään yllätyksenä listani hahmot? Kertokaa kommenteissa. Ja mikäli haluatte, että otan lisää ääninäyttelijöitä käsittelyyn, niin laittakaa tykkäystä. Ja mikäli haluatte, että suomalaiset ääninäyttelijä videosarja jatkuu, niin painakaa senkin puolesta tykkäystä. Ja mikäli teillä on joku ääninäyttelijä, josta haluaisitte videota, niin kertokaa se kommenteissa. Tokihan 100% en voi luvata tekeväni videota, sillä mun pitää ainakin olla hänet se 10 suoritusta nähnyt, jotta pystyn top 10 videon tekemään. Teisi, tilaa kanava, mikäli et ole sitä vielä tehnyt. Ja ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Se on nyt. Moro!